tota, tämmöseen teräsjäähän, joka on 4-5 senttiä paksu. Se saattaa kolmannella iskulla mennä puhki, mutta ei kahdella iskulla tällä mun terävällä sauvalla. Aivan mahtavaa jäätä. Se on ihan kevyt puuterilumi päällä. Se on pehmittänyt ton jääni. Tässä puree hyvin ja tää on tämmöstä äänetöntä tasasta menoa. Tätä jäänpintaa pitää koko ajan lukea. Täällä näkyy eri-ikäistä jäätä ja yritän nyt pysyä tällä vanhemmalla puolella. Jokaisen pitää pystyä ottaa itse vastuu liikkumisesta täällä jäällä. Sitä ei voi mitenkään sanoa, että voiko nyt mennä jäille vai ei, koska joka paikassa se tilanne on erilainen, päivät on erilaisia. Se on vaan tunnettava nämä paikat tai sitten liikuttava sellaisen kanssa, joka tuntee tämän luonnon perinpohjan.